Mitä on onnellisuus? Tässä sä näet ihan helvetin onnellisen jätkän. Tää on kaikille niille, jotka on rakkaudesta kipeinä. Kaikkea, mutta ei mitään. Tämänkin pitäisi olla perkele järvivettä, mutta maistuu ihan saatana suolaiselta. Ei mitään, ei ketään. Sitä mulla on. Heitänkö leipiä vai toivomuksia? Kuka tietää? On se ollut laskuissa. Jos toivon, niin rakkautta ja terveyttä. Välillä on sellaisia päiviä, että hyvä kun jaksaa nousta sängystä ylös. Ja miksi nousiskaan? Nousisitko itse, kun kaikki tuntuu aika harmaalta? Tervetuloa mun paratiisiin. Sono Isabella, la ragazza per il lavoro dell'assistenza. C'è nessuno? Ehi! C'è nessuno? Ehi! Mi scusi? Ehi! Salve! Anche le case. Cosa? Sta piovendo! Ehi! Mitä kello? Sataako tää vittu vettä? Oota, mä nousen. Andrea, ho finito. Non lavora più qua. It doesn't work. Doesn't work. Yeah.
I'm Isabella. Isabella? Yeah, la nuova ragazza. The new girl. Isabella, the new girl. Yeah, nice to meet you. And buongiorno. You... It's raining. Can I have a towel? Forever. We don't need the world. We just need us. I wish we'd stay like this. Outo tunne. Kumma tunne. Samalla tosi tuttu. Mutta ihan kuin kävelisin vieraalla maaperällä. Kun lämmin aalto olisi pyyhkäs kehoni lävitse. Hetkeksi mä unohin kaiken muu. Mä olin halvaantunut. Mä olin rakastunut. Tässä, tällä hetkellä, mä näen mitä se voisi olla. Onnellisuus. Katse, joka saa mut unohtamaan kaiken. Tummat, isot silmät, jotka poratuu syvälle mun sielua, eikä anna mulle armoa. En tiedä mikä se on, mut mä näen hänessä tulevaisuuden. Ja se pelottaa mua. Tiedäthän sä sen olon, kun joku tuntuu niin hemmetin hyvältä. Ja sä mietit, että nyt, jos sä pelat oikein, niin kaikki on mahdollista. Niin monta syytä kieltäytyä. Miksi edes kiusata ajatuksella? Uskomatonta, miten yksi päivä voi muuttaa koko elämän. Miksi pitää olla näin heikko? Sofficimani? No. No? Sofficimani. Sofficimani. Yeah. Okay. Sofficimani. Yeah. Yeah? It's like soft hands. Soft hands. I like that. Bellissimi occhi. Bellissimi occhi. What does it mean? Beautiful eyes. Bellissimi occhi. Thank you.
Kaunis valhe. Sanomattomat asiat. Tyyntä ennen myrskyä. Eräpäivää kun ei voi pitkittää. Lopulta se on väistämätöntä. Mun rikkinäisellä keholla voi olla myös särkynyt sydän, mutta hänen sydäntä en anna sen viedä. Hän tulee vihaamaan mua. Onnellisuus. Mikä kaunis valhe. Che cazzo vuol dire it's over? Che vuoi fare adesso? Che cazzo vuoi fare adesso? It's over. Che cazzo è it's over? Mi dici qualcosa, per favore, mi dici qualcosa, per favore. Mä ja mun typerä sydän. Miksi mä oon näin heikko? Nauti onnesta kuin viimeistä päivää. Syvään päätyyn. Need the world, we just need us. I wish we'd stay like this.